niin, mä kokeilen vielä yhtä uutta juttua, mikä juuri keksin, että mä voisin kokeilla vaan uteliaisuudesta pitää koko reitin ajan kädet ihan suorana. Niin kuin rautakangat kuvittelee, että ne on, ja katsoa sitten, että mitä mun keho keksii sitten ratkaisuksi. Tää voi olla opettavaista, tietenkään tälleen ei kannata kiinnitä kuin jossain kohdin tarvii, mutta itse voi olla hauskaa opettavaista. Ja huuda sä sit, jos mulla vahingosta menee vähänkin koukkuun. Joo, me huudetaan. Me. Okei. Koukistu vähän jo. Okei, pidät sä siis nimomaan suorassa aina silloin, kun sulla on käsi kiinni? Joo. Joo, et muuten saa koukistaa. Joo, muuten saa koukistaa. Se... Aina kun käsi on ottelalla, niin se on. Joo, okei. Ei, oi, oi, nyt se. No joo. Se aina korttuselle kiinni sinne, se auttaa. Paljon. Joo. Mä en tiedä, miksi ei aina. Ainakin tuli paljon sellaista niin kuin semmoista heiluriliikettä. Niin on se.